Tervetuloa uuden jakson pariin. Tässä jaksossa käydään vähän ton GR86 kimppuun ja tuolta kuuluu vähän hallilta tekemisen ääniä, niin käydään vähän katsoa mitä jätkät puuhastelee siellä. Eikö ole muuten hienot pensselit? Joo, mitäs me ruvetaan puuhaa? Otetaan kirves. Teurastetaan Toyota. Ruvetaan purkaa sisustaa pois. Joo, ruvetaan purkaa sisustaa ja joku naputtelee siitä tänään vielä jonkun myynti-ilmoituksen Facebookiin. Viikon päästä sisustaa ei saisi enää olla täällä. Ruvetaan vetää. Se olisi kojelautakin saatu poikke. Joo. Sullakin on asia. Kuka mä saan tän käteen, niin mä voin näyttää taas. Se on pienen oppitunnin sähkötöistä autossa. Kun te laitat sellaisia hienoja sisävaloja, niin tämähän on siis helpoin tapa ottaa semmoiselle pidot. Se on tosi vastuuta. Semmoinen päivä oppitunti. Vieläkös me puretaan vai jätetäänkö seuraavaan kertaan? Mä tiedän, Niko on kovasti juhonnutkaan se purkavaansa jotain. Jätetäänkö me sillekin jotain? Kai sillekin täytyy vähän jättää. Eli me puretaan tää lauantaina loppuun. Niin varmaan. Kai Niko saa lauantaina jonkun pullin avata. Joo. Jätetään sillekin jotain hauskaa tästä. Jep. Lauantaihin. Mitäs täällä tapahtuu? Joo, tää hommissa ollaan molemmat. CC ja Panasonic löytyi. Panasonic. Mitäs sieltä löytyy? Piuhan perään! Onko löytynyt mitään yllätyksiä? Hyvin paljon monia erilaisia. Löysi. Ei tarvitse kuin toisen, niin mulla on aurinkolaiset ensi kesäksi. Onko ruostetta löytynyt? Ei oo. Ei oo vielä. Täällä löytyy kyllä mattamustaa tuolta etukaaresta. No. Vähän paikkailtu. Siellä on joku käynyt joo. Start it up. Tonni Lorenz laittoi viestiä. Me saatiin ensimmäinen osto tästä autosta. Ovipahvit ja... Kuskipuolen ovilista. Me ollaan laitettu muutama Instagram-tarina niin näistä osista, koska nää kaikkia ylimääräiseksi. Jos katsot tämän videon, niin tuskin on enää silloin, koska me ollaan laitettu 500 koko penkit, systeemit myyntiin. Ja arvatkaa, kuka on paikalla täällä. Puretaan, sä haistat vähän niinku ruoan, että purkuhommiin. Ville on paikan päällä. Joo, nyt ruvettiin touhuumaan ja tässä ihan kädet suuhun tänne touhutaan. Näin. Tälleen irtoaa osi. Näin se homma etenee. Joo. Missäs meillä on tää vesisyylärikuuleri? Tämä. Eikö se ole ilmastoinnin? Se on jo tuolla. Ei vissi uudelleen käytetä sitä. Ei välttämättä. Ei mitään. Jos tää moottori on vielä meillä täällä silloin kun katsot videon, niin 2 tonnilla saa tulla hakemaan. Siinä vaiheessa sen saa 100. No, eikä saa. No kysy päivän hinta, se voi olla ihan mitä vaan. Meneekö tää syyläri roskiksi? Menee. Totta, varmaan menee. Maki aina halunnut tehdä tollain. Näin. Jotain hyvää tässäkin. Tarvii nypätä varmaan. Tää olisi paljon helpompaa, jos moottoria tarvitsisi myydä. Mä vaan leikkaisin puukkosen, niin 3 osaan päästiin nostaisin pois. Tästä on kansi. Tästä tarvii vetovasaroa vähän nyppää tästä nurkkaa oikein.
saa noita ammuttua tuolta Ratteri ovelle niin pitää. No itse asiassa mieluummin siitä. tossa. No se on muuten ihan turha tuolla. Räikkä ja tohon tolppaan. Niin paitsi että rulla-alustoilla pitäisi tiputtaa se niitä pois ensin. Sidotaan se nosturi kiinni ja vedetään Niin, rattia alas. kahteen suuntaan. Tää kaikki tehdään. Sitten tulee sellainen yläkerran kaverikin pötkettää katolla. Onko ikinä nähnyt mitä autossa tehdään langi? Mitä murhaa me vielä Paakkiselle tätä, kun meillä on täällä liina itselläkin. Siis vedetään tätä vähän esiin, niin saa niin, koneen nostettua tuolta pois. Toi on mennyt niin paljon kasaan. Me viittis nyt ihan ruveta katkoa. Siis mä luulen, että palat jo on. Ja nyt ihan viittis. Ei me mitään liinaa, kun tällä me ollaan muitakin autoja väännelty, niin kuin huomaa kuvasta. Tällä. Niko tekee töitä. Kato. Ei paljon liiku pyörä. Tämä on ihan ehjä. Kumpi tässä liikkuu? En mä tiedä kuinka pehmeäksi sä luulet, että oot kori kuitenkin. Ei onnistunut. Niin mikä idea sulla oli? Ehkä se liina on parempi idea kuitenkin. Aika kovaa saattanut tehdä liinaa. Haluatko sä niinku tähän metelle? Ei, mä puran sunkaan. Tuossa tulee mieleen, että vuonna 2001 mä hommasin Jackhammerin sellaiseen Renault Lagunaan, niin passo rupes soimaan, niin kontti kuulutti ihan tuolta samalta. Täytyykö tää startata tässä? Tarttee varmaan. Ei tarvi, kun batteri otti vähän kipiä. Lyöt sen vaan takas kasaan. Lyöt vaan sen takas kasaan. Kato vaan. Eipä oo tollasta. Se on Anna toinen. Mennäänkö takuus? Toimittakaa meille lisää. Ihan vähän. Ja joka tiimissä pitää yksi purkaa olla. Pannaan toiset puolet poikki, se tulee nätisti palan. Tästä olisi pitänyt tehdä videot, miten vaihdetaan Lambda-anturi GR8. No mut siis, sehän tulee tän jakson niin. Siis olisiko me voitu... Oi! Otsikko. Näin vaihdat Lambda-anturin. Eikö tää kaikki tubettajat riko tuulilaseen? Ei nyt mitään lähde sellaista tekemään, kun toi ehjä toi pian Kehää heittää. Voidaan testaa, että kuinka iso hylsy rikkoo tuulilaseen. Heitä Anssi Ferrarin vanne sit läpi. Tossa on napakymppi. Hei, come on. Luitteko te ohjekirjasta, että miten tää purataan? Joo, just näin. Näin otat moottorin irti GR86 autosta. Se on yksi Simsala Pimni, tämmönen 86 purkaantu. Oppa pois. Annapas pinni sieltä tuosta. Tää, räjähtääks tää? Joo. Ei lähde. Tää joka haluu ovipahvit, mä laitoin kuvan moottorista, ostan moottori kanssa. Noin, kato. Se lähti sillain vaan poikki. Nää katsi juttu tää silleen, ettei nää hirveesti lattialla. Nämä, joo. Älä rikos. Enrik. Toi. Metkö nyt vaikka? Saadaan tuosta jarrunesteet säästettyä. Se on heti 1,20. Pistäkää purkkiin. Joo. Ja tää on tehty tälleen. Ei mene ammalla. Japanialainen on tehnyt tän tällaista. Pitäisikö jättää tää alkuperäinen käsijärä? Sanahanillakin on tällainen. Tää on aika kova. Meikäläiselläkin oli joskus tämmöisessä sanonnossa käsijärä. Tulisi semmoiset legendaariset muistot mieleen. Leikkataanpa tähän 2009 Alastaro, 2010 Alastaro video, niin näkee Inkaari. Mulla on tällä käsiä. Jos mä eka siirrän Volvon tuohon takaisin, niin sä laittaisi kyllän tonne nurkkaan.
vaikka näitä käyttäis jossain. Nää voi olla jotain erikoismuttereita. Sä oot ollut ihan liikaa Ojaman seurassa. Tässä on joku jousikin. Tää voi käyttää vaikka kaasu. Se on korkomyssy, joo, siellä lähetät pois sitä. Niin, katon nyt. Heti meinas mennä joku, ja sitten ei tämmösiäkään 10 milli pultteja ihan just tän mittaisia on joka paikassa. Mulla on tämmönen oma aarrepesä täällä näin. Sitten ne jätkät vielä kiittelee, että kiitos kun... Ei ne kyllä kiitä, mutta vois kiittää. Että kiva kun täällä on näitä kaiken maailman muttereita ja pultteja. Kato, just tähän. Voitte videolta sitten katsoa, että mihin se meni. Tänne. Siihen voisi laittaa kirjoittaa, että mitä siellä on, mutta sitä mä en sitä tiedä, mitä ne on. Tuo tehostettu siellä mukaan. Oot! Perkele, ihminen ja tuoli välissä. Näin siinä tuolilla on enää. Ei oo tuoli edessä. Saat yötä. Hei, se on ihan hyvä näkökulma tää. Kuka tänne on moottori jäsi? Perä oli paljon kevyä. Tää on ehkä perseestä. Se voisi hanskaa. Näissä on paljon painoa. Tuosta vaan. Olin pysäköinyt ton Toyotan päin. Tervetuloa tänne hololalaiseen autokorjaukseen. Seuraavaksi laitamme tallon tämän kyseisen ajoneuvon alla. Etumainen tallo on alla. Takimainen tallo ei se menossa. On alla menossa. Alla menossa. Allas menossa. Alla putat, joo. Ei muuta kuin ylä. Ei oo. Osuuko se yhtään? Mikä? Takimaan. Joo. Mennäänkö siihen? En mä tiedä. Mun pitää just pistää käydä. Vittu päästä polville. Nyt se purkautuu ilmeisesti. Se muuta painaa. Mitäköhän takia otettiin nosturiin? Tiedätkö sä? Miksi se otettiin nostaa? Niin. Varmaan ehkä helpottaako se tuota koneen jakotusta. No, juuri näin. Näin se homma etenee. Pieni hetki. Se nyt on varsinaisesti meikäläisen sama, että missä se puretaan. Nyt lähti ilmeisesti ovi. Paljon se painaa? En tiedä. Onko vaan? Äsken oli 2 isoa miestä nostamaan se melkein tuli itku, et kun niin paiva. Oliko noin myyty tää ovi? Pahvi. Se ovipahvit on myyty. Ovipahvit on myyty. Ovipahvit on myyty. Parikymmentä kiloa. Juu, näin kevennettiin 20 kiloa. Tosta noin vaan. Tehoa tuli. Tosta noin vaan. Tosta noin vaan. Olisiko toista? On seinä. Oliko akkuja enää jäljellä? Ei kun niin, yksi on tossa. Joo, tossa konehuoneen puolella. Tää on 1 K päällä. Täällä on oikein pohjapanssari. Aidettumaa mikki. Tää on Aerodynamic Auto. Täällä voi vaikka Porschekaan kilpaa, kun on tällainen pohjapanssari. Siinä on kuule tuuliviiri ihmeessä, että näkee ton pohjaa, että se vaan suhahtaa siitä. Eihän tota raskis ottaa poiskaan tuolta. Kato auttaa. Kato. En oo mikään turhea. Siitä otin kopin tossa. Muuten se ois tippunut lattialle. Tarvit tulla jeesaa. Kato, täälläkin on tämmöstä lämpösuojaa. Ihan tehtaan pohjaa. Paljonko tämmöisestä pakoputkesta saa rahaa? Osa sulla jotain floridalaista puuta. Ui juma. Tää on varmaan tullut samasta tuotteesta kuin toi etukehti. Joo. Tää on muuten vähän mennyt rikki tää. Voi olla, että tää joutuu kyllä ehkä korjauttaa. Nyt ei paljon maksu. Oi, kato, on pölyä niin.
Mitä se mies se? Tästä on tämmöstä likaa hämppäriä. Se on hämppärikin. Kato, hämppäri on tossa. Varo, ettei se on mitään. Hämähäkki on siitä. Ihan amerikkalainen hämähäkki. Onko tälle, tää on kuule, jaha, tälleen se kovikkidi on levinnyt kuule. Eikö sekin lepakko? Sori, se oli Dark Spider-Man. Dark Spider-Man tämä. On kyllä oikeesti kiva, että mikään ei oo kiinni. Wow. Mitä mä otan? Mä sieltä otan mitään. Ei mun tarvinnut ottaa mitään. Kato, tätä. Mikäköhän tää? Käteviä niittejä. Tää on ilman raikasta. Tämä. Joo. Onks tää Varkuksella. Kato. hyvä tuoksunen? Tämmönen niitti. Ilman raikasta. Mun tulee kaikkea fiksu ja järkevää tähän videolle. Jos haluatte purkaa tämmösen Toyota GR, niin kysykää multa, miltä ilmanraikasti haisee. Ihan jees tuoksu. Sitten tässä on rahaakin. Money talks. Oho. Täällä on päästy jo tähän vaiheeseen, että moottoria nostetaan, herran aika. Mä kattelin hetken puhelinta tossa ja nyt täällä on ollut moottorinostimen kimppu. Meillä on liinaa, ei ketjua, ei koukkuja. Muuta kuin noin mitä tossa. Kyllä se mahtuu nopeasti siitä. Tää auto laskeutuu. Mä oon vähän selfietä siitä. Juu. Sä näytät just siltä, että sä oot se vittumainen asiakas, joka on siinä homman pielessä. No sehän vähän niinku onkin. Sä oot tinkinyt tän Itse asiassa. Sä oot tinkinyt tän meidän johtajilta ilmaiseksi. Jep. Ja sit sä tulet vielä, katso tää on näitä kovia työmiehiä. Heti kun sä oot ottanut sen kuvan sille. Ja just näin sit se meneekin. Voinko mä nyt ottaa tän kuvan ja keskity se nyt siihen olennaiseen? 50 kysyy. Tuolla on nostokoru. Tossa. Kato niin. Kato niin on. Mistäs löytääks me täältä sitten vastakautta? Tossa on kyllä lenkki, et ihan sama mikä tahansa 8 milli pultireikä, niin on lenkki. Lenkki ruuvassa siinä. Oliks sulla se penkki? No, kiitos. Sä vois laskea öljyt vielä pois. Niin koneesta. Ei kai. Eiköhän se on laskenut jo sinä vittu Valmarta pihaa. Ei varmaan oo, mutta se, että saa ostaja sitten katsoo öljyt itse. Ajattelen tässä ostajan parasta. Kyllähän ne kerkee haihtuu ennen sitä. Ostajat vai? Joo, nekin on haihtunut kyllä aika täysin. Mihin ne nyt haihtuis? Nyt tapahtuu jotain sellaista, mitä ei voi järjellä selittää. Ammuuko se kone? Tää muuten kippaa tonne taakse. Siis ihan vaan tälleen tiedoksi teille. Varmaan jos keulasta nostaa, niin tää kippaa taakse. Ja se kone on irti vielä. Ei se kone on irti. Niin. Kohta. No niin. Sen takia se vähän nousi. Nyt se kannattaa siirrottaa se kone sieltä. Älä helvetti. Onko takkas rautakange, niin mä voisin antaa vastaan. No on kyllä varmaan aika. Joo, se pysyy taittuneen runkopaikalla ihan hienosti. Kokeiles vähän nostaa. Älä. Joo, täytyy ottaa Tarvii vähän tuolta apparipuolelta heilottaa kangel ylös konetta. No heitäs kanssa. Täällä heitä.
Haluatko sä tähän sinne vai otanko mä tänne, että mä saan tästä niin Tulee viraalivideo. Miten haluat? Voin pitää tätä tässä näin, että kaikki on ok. Tää on vähän tunkka. Tunkka. Tuko ei oikein tarvitse tähän vehkeeseen. Monitoimityökalu. Rautakalu. Ottaa kiinni tuossa. Tää on aika tunnetulla. Nostapa. Mä heilutin sitä. Joo, mä huomaan. Mäkin näin sen. Nostaa vaan. Joo, hyvin nousee joo. Onks tilaa? Joo on. Täällä on. Täällä hieman tilaa. Oho! Joo, täältä meni kiertää. Mitä täällä tapahtuu? Laitoit sitten vajaalassa. Se irtos toi koko rauta tosta. Asiallista. Toi näyttää vähän tiukalta nyt toi. Meillä kävi vähän harmillinen Laske takaisu alas. tässä nostamisvaiheessa. No mutta se laatikko irti. Ei se ole väliä. Tää saattaa tulla tästä vähän vauhilla, että näyttäisi tulla näin 2000 € nosto tällä hetkellä. Voi tulla hyvä video. Mutta onneksi meille mainokset toimii, niin ei saada euroakaan tästä videosta. Aivan. Antakaa se kuppi. Niko. Papupäivää. Ai että mun tuli niin hyödyllinen olo tässä nyt. En tullut turhaa tallille. No, Hyvä valvomaan ja katsomaan. mikä? Valvomaan ja katsomaan. Juu. Käyt hakee yhden renkaan pihalta. Hehe. Oikeesti. Vitsi. Niin tai sitten voit laittaa noin uudet renkaat, mitkä sä toit tohon joku Mihin se kuukausi. meinaa? Laittakaa vähän Toponen voi laskea sen päälle. No haet pihalta nyt yhden renkaan. Ai millä voi? Kyllä. Et sä nyt sitä ojavaa rengasta. No Ferrarin rengas, ei muu ei kelpaa. Laitetaan Ferrarille rengasta. Tää on Anssi Ojavan Ferrarin rengas, kun se tietäis mihin tämmönenkin rengas joutuu. Ainakaan se käyttää tätä rengasta vielä. No, ei ainakaan vähän aikaa. Niinkaan kunnes tää on myynnissä tää moottori. Niin, me laitetaan tää. En mä tiedä, mutta jos sä hakisit ulkoa, niin sä voisit viedä samalla noit takas konttiin, mitkä sä oot hakenut tohon. No mut siinä on tavaraa päällä. No missä ne on ne ulkona ne renkaat? No niitä on siinä jokunen pinos. Löytyy sieltä yksi! Vapaa! Tää on kyllä vähän näistä lunta. Tällä joskus tehtiin, kun nuorena poikana varasti tuolta käytettyjä renkaita, mitkä oli myös roskiin, niin ne oli aina vettä täynnä, niin tolleen piti tehdä. No niin, mä löysin sen renkaspin. Oliko vaikea löytää? Just toi. Oli niin pieni. Sitten vetää sen pakko siitä. Tähän. Hyvä. Mulla meinas mennä pensuun, kun mun kädet meni ihan likaseksi ton renkaan kanssa. Se oli Cardanin tukilaake. Se oli momentin muun. Mikäs tää? Laatikon lämmön vai? Ai. Jos tarvitset koneenostaja tän mukaan, niin joudut ostaa uudet letkut. Vähän vielä. Vedä vaan pihalle. Vedä vaan pihalta. Vedä vaan pihalle. Ainakin Kun se oli sinä. Älä revi väkisiä täysin. Joo, eikö tää ottaa tänne lampuroitaan? Aha. Ootko sä meni vähän nyt työtä? Ota hetki. Tuosta tyhjää alas. Otatteko te se niinku tasan? Sen just tolleen. Noin mäkin sanon. Noniin. Niko ajaa. Täällä on tämmönen kaivan kanssa. Kaivan kanssa, se on keksitty kyllä paikka. Ottakaa se. Se riittää. Joo. Ei se puta. Taas mun meni kädet likaiseksi. Just pesin ne kädet. Onko tää tämmöstä hommaa, että kädet menee koko ajan likaiseksi?
Se sapahan vörtti. Tehdään tämmönen vehe, mitä et voi huoltaa niinku käytännössä sivusta, jos sä tuota konetta pois. Tää on ne muoviset venttiili koko ajan. No niin. Nyt voidaan vaihtaa pulta. Ai niin, tiedätkö mä tän maanantaina? Otetaanko me tuohon kärryyn? Just periaatteessa kun on saata porttia tästä kaikki turhan pois. Käydään vaan. Käydään. Tai siis minäkö tää vielä sen? Niin. Kaikki joutuu itse tähän. Aika rajuilla pistää tässä. Joo, tää on vähän rikki kyllä tämä tässä näin. Mut siis se on ihan, että Periaatteessa voisin pistetään homma etenee. Joo. Voin mä sen viedä maanantaina. No, ota tanssin mukaan. Joo, voin ottaa senkin mukaan. Onko se varannut aikaa? No kyllä ne sen huomaa sit kun se on se pihassa. Vielä tuossa Skylineit samoin lämpössä. No viedään se ensi viikolla. Ja siellä on seuraava tulossa, että kai se GR on jo valmis. Tiistaina. Tää on muuten tää ruuvi vähän niin. Näin. No niin. Nyt mä pelastin. Meinaisitko käyttää ton lasi uudelleen? Miksi se? No tilaa jotkut jätkät, jotka osaa irrottaa sen ja... Koi. Me ei osaa. Ei vaan. No eiks ne osaa siellä korikoida? Mä ajattelin, että... Jos keskikorpi on niitä ottanut? Näitä laseja. Onko se asentanut niitä? Jotain juttua oli jossain somessa. Ai, mikä se on tää? No en tiedä kanssa. Ai niin, että tämmönen ei lähde ehjänä. Mä en oikeesti tiedä mikä juttu se on. Mä muistan, niillä oli ehkä Teemun kanssa jotain vääntöä. Kommentoikaa tuohon videon alle, että mikä homma tää keskikorpe ja tuulilasihomma on. Mäkin haluan tietää sen. Meillä ei ole aikaa katsella videoita Joo. kyllä. Kato, rallimies tuli. Äijä kävi vähän ralliin. Vähän käytiin kokeilemassa. Sä ei olla purkanut. Tuliko podiumpaikka? Joo, 3P. Voititko sä niitä pokaa? Sain kyllä. Onneksi olkoon. Voisitko tulla tänne niitä, niin täällä? Niin, mun rupee himasta toi hylly olee sen verran täysin. Mut se on hyvä, että tästä porukasta joku niitä saa. No hyvä, että joku ei. Joo, joku homma sekin. Joku homma. Onko sekin? Meillä on jokaisella oma homma. Niin, meillä on jokaisella oma homma. Mä hoidan näköjään tän kaiken muun ohella myös ne pokaalit. Sä hoidat sen vedestyksen. Tän on melkein valmis. Se on almost. Enää loput. Ei niin lopu. Tossa äsken tuli semmonen hyvä kommentti, mutta ei saatu piuhalle sitä, mutta totesin tälle, että niinku, mitäs mä sanoinkaan äsken? Ei tää uudelle häpeä. Niin, et eihän tää uudelle autolle häpeä, että tää on tosi hyvässä kunnossa, niin näet oikeesti ihan on uudessa autolla. Mutta todella hyvässä kunnossa, ihan niinku ei mitään ruostetta ja on ihan on pränikkä. Miten tää toimii? Joo. Nyt sä käytä kebabtilasta vaan kaiken. Mietitkö sä meet hakee kebabia, niin vetää sit varkaasta. Mitäs teillä? Ranskalainen Michelinin kepulla. Onks se? No, tän takia ne ei käy. Tää on Kuule Kepurainen, vedät tosta. Mataa. Joo, onks muita? Joo. Näyttää ihan turvallisesti. Ghost is clear.